tämän tilaisuuden teemana nyt on tosiaan uusiutuvan energian liittyvät myytit ja niiden murtaminen. Viimeisessä keskustelussa tuntuu, että aika paljon on erilaisia väittämiä lentelee ilmassa ja vaikea on tavallisen kansalaisen aina tietää, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä. Energian 50% tavoite vuoteen 2030 mennessä ja ajoittain kuulee sanottavan, että se on hyvin kunnianhimoinen tavoite. Et ensinnäkin tosiaan kommentti siihen, että onko se kunnianhimoinen, etenkin kun nyt julkaistiin tämä niin sanottu perusskenaario, jossa katsotaan, että ilman uusia politiikkatoimia, ilman uusia tukia, että mihinkä päästään 2030 mennessä ja se vuosittainen lisäys, tai lisäys, mitä 2030 mennessä tarvitaan uutta uusiutuvaa energiaa vuodessa, lisää on 10 terawattituntia. Tuulivoimallakin tekisi helposti siihen mennessä pari kymmentä lisää. Et tätä taustaa vastaan, niin puhutaanko kunnianhimoisesta tavoitteesta vai olisiko mahdollista tätä ehkä nostaa 60 vai? Sä juuri äsken vastasit omaan kysymykseesi. Se on oikeastaan vähän helpoinen aihe tuo, että puhutaan kunnianhimoisesta tavoitteesta, kuten juuri äsken sanoin, niin päinvastoin. Kyllä mä uskon, että sitä on mahdollista korottaa, mutta taas mä haluan niin kun tuoda sen esille, että me samaan aikaan EU on lähtenyt, ei ottanut enää niin kun biopolttoaineiden osalta kunnianhimoista tavoitetta, mitä oli edellisellä kaudella. Joten meillä on tämmöistä vähän niin kuin taantumaa myös tässä, miten niin kuin uusiutuviin polttoaineisiin mennään, kun pelkästään uusiutuvaa. Toki se on uusiutuvaa energiaa, mutta en mä haluaisi sellaista luonnonvaraa polttaa männän päällä. Kyllä mä haluan, että siitä tehtäisiin just. Mä haluan niin kuin sen, että tämä kansallinen tuottavuus on myös sitten, että mikä mahdollistaa sen, että meillä tässä maassa tuotetaan sosiaali- ja terveyspalveluita kaikille kansalle. Niin se edellyttää, että me ei saada niin kuin jonkun tietyn tavoitteen osalta tehdä vaan sellaisia ratkaisuja, että me mennään uusiutuvan biopolttoaineiden osalta se kärki edellä, että me se raaka-aine, joka syntyy meillä teollisuudessa, niin me poltetaan se männän päällä. Pitää olla jotain muita ratkaisuja, ja silloin nimenomaan tullaan sähköön ja kaasuun. Mutta mun mielestä on niin kuin luonnonvarojen haaskaamista, että meillä keinotekoisesti on kaksinkertainen järjestelmä siinä, että jos teet mäntyöljystä litran biopolttoainetta, niin olet niin kuin tehnyt 2 litraa. Ja mun mielestä tämä oli viime hallituskaudella tosi typerä ratkaisu. Ja tässä niin kuin pitää niin kuin uskaltaa nähdä, että kaikessa energiakeskustelussa pitää nähdä niin kuin, ja uskaltaa kyseenalaistaa jopa niin kuin omia näkemyksiä, että mikä on kansantaloudellisestikin järkevää. Vaikka me osassa omakotitaloissa, rivitaloasuntoalueilla, kerrostaloissa päästäessään uusiutuvan energiakäytön keskiöön ja niin kuin korkeammalle tasolle, niin silti meidän pitää myös huolehtia siitä, että meillä on yhteiskunnassa ihmisiä, jotka eivät itse pysty omalla työllään tuottamaan sellaista osuutta, jolla he pystyvät asumaan lämpimästi. Kumpulla ja sille rahalle saa tuottoa huonommassa tapauksessa 5%, yleensä 10-15% välillä. Eli voi niin ottaa lainan, heittää se vanhan kattila ulos, maksattaa sillä sen pois, ja se on sitten, meneekö siinä 5 vuotta tai 10 vuotta, niin se on niin kuin ainoastaan kysymys. Nythän tämä niin kuin kertoo sen, että meillä on niin kuin ainoastaan tämmöinen informaatio, jota me ei saada perille eikä viestiämme perille. Ilmalämpöpumput on vielä kannattavampia tällä hetkellä, sen takia niitä myydään 50 000 kappaletta vuodessa. Toki täytyy tässä Jussi sanoa, että on myös kuluttajia, kuten minä, joka on ostanut sen ilmalämpöpumpun myös ympäristösyistä. Lisäksi vielä ostan tuulisähköä, eli käytän vain uusiutuvaa sähköä sen pyörittämiseen. Mutta tästä kalleudesta ja halpuudesta, niin useiden tutkimusten mukaan tosiaan tuulivoiman tuotantokustannukset, etenkin maatuulivoiman tuotantokustannukset,
ovat tällä hetkellä uusista investoinnista edullisimpia. Eli se hinta on tullut alas. Se, miksi se on tullut alas, johtuu siitä, että tuotantoa on tuettu ja se on johtanut teknologian kehitykseen. Eli sillä, että päästään rakentamaan paljon, niin teknologia kehittyy ja hinnat tulee alas. Ja hiljalleen sitten tullaan siihen pisteeseen, että vaikka valtion pitäisi ikään kuin taata tuki tai tulo tuottajalle, niin se ei välttämättä ole markkinahintaa kalliimpi. Eli hiljalleen hinnat tulee alas ja tosiaan tuulivoima on tälläkin hetkellä yksi edullisimpia tuotantomuotoja. Valitettavasti nykyisillä sähkön hinnoilla sitä ei vaan ole kannattavaa vielä investoida. Samoin aurinkosähkötuotantokustannukset on tulleet alas, merituulisähkön tuotantokustannukset laskee koko ajan. Ja mitä tulee itse kysymykseen, niin en malta sanoa esimerkiksi vaikka aurinkosähkön osalta, miten hinnat ovat tippuneet dramaattisesti ja samaan aikaan myös tehot ovat nousseet dramaattisesti. Ei muuta kuin ihan vemma ja vähän puristusta siitä. Ja samaan aikaan, mitä ihan alussa oikeastaan sanoin sen, että kotimainen uusiutuva energia suunnittelusta lopputuotteeseen asti kotimaista työtä. Se euro pysyy kotimarkkinoilla, se tuo verohyötyä ja ennen kaikkea työllisyyshyötyjä. Ja se taas, jos katsoo valtion kukkaron kannalta, niin se nettokustannus se pienentyy tuntuvasti. Niin näin sähköhintoihin ja jonkun verran aurinkosähköön. Siitähän on puhuttu, että Suomessakin se on aika kallista, mutta nyt jos katselette näitä isompia aurinkosähkövoimaloita, joita Suomeen on perustettu, niin nythän viime vuonna, kun sen verran saatiin myönnytystä, että tämä sähköveron niin kuin, tuotannon se alaraja nostettiin aika paljon ylöspäin. Ja, siinähän näki, että nämä sellaiset teollisuuspainot, vaikka joku kirjapaino tai meijeri tai vaikka ollut panimo, niin nythän niitä on lähtee liikkeelle Suomessa aika paljon ja tulee lisää. Ne liittyy ihan puhtaasti siihen, että jopa Suomessa aurinkosähkö, se on tarpeeksi isossa mittakaavassa, että se on kannattavaa. Ja nämä yritykset, mitä niitä tekee, niin ne ei tosiaan ole ihan pelkästään huvin vuoksi siitä.